Ja se on morjesta. Nyt on Deadliest Catch The Game tullut Early Accessiin. Eli mähän olin aikaisemmin siinä Kickstarterissa mukana. Ja sen takia pääsin niitä varhaisia vaiheita testailemaan. Mutta nyt on tosissaan tullut kaikkien saataville Early Accessiin. Ja nyt tähän olisi mun käsittääkseni ainakin pitänyt tulla tallennusmahdollisuus, mitä ei ollut, ja nyt on jonkinnäköinen tutoriaali sun muuta, joten ehkä me mennään silti tonne uraan. Tässä toi nyt vähän pidemmäksi. Katsotaan, onko tää tullut yhtään Olikohan tämmöstä baaria täällä silloin viimeksi? Okei, täällä on ainakin vähän noita kieliongelmia. Ei kyllä mitään muistikuvaa enää, miten tätä pelattiin, mutta mennään tonne nytte tälleen pikamatkustamalla tässä näköjään ainakin. Mentiin, mulla on kyllä nyt todella huonot muistikuvat. Graafisesti tää näyttää ainakin paremmalta. Vaksiks tää jostain? Täältä piti hakkee. Nää ei toimi edelleenkään padillä. Toi piti aukoa. Mistä? Tuolta, okei. Okei, eli ei saa mitenkään padillä, se täytyy painaa tuolta. Missäs tässä on joku kaasu? Okei, se on tuolla. Näistä nyt niinku mitään painautuu.
Tosta ohjataan, joo. Toi vaihtaa vaan ton, okei. Näin ja tästä sit piti tehdä. Pystyisikö täältä jotenkin niinku jostain skip. Rest, wait, tee. Okei, okay, me pystyn täällä paikallaan. Skipataan nyt 20 tuntia. Se liian vähän. Okei, no nyt se on jo punaisena. Okei. Mites näitä nyt taas käytettiin? Täältä piti jostain toi saada ainakin ales. Sit piti. Tää ei toiminut ollenkaan täältä. Tää onkin kiva, kun toikaan ei toimi sitten. Tosta. Mites toiset nostettiin? Toi oli nosturi, toi oli pöytä. Toi oli toi. No mitä ihmettä? Aha, nyt se on siinä. Mitä hittoa? Sit jos me heitetään toisin suoraan.
Mites tää meni? Okei, eli se oli tuolta. No, tätä ainakin vähän parantanut, mutta tämä on edelleen todella ihmeellinen systeemi. Pienen näköinen. Siis ei tässä niin kuin, muuten ole mitään vikaa, mutta kun ei tämä toimittaa ohjaimen kanssa niin kuin yhtään. Mullahan on siis tässä Xboxin ohjaimessa tämmönen chatpadi kiinni, millä mä nyt pystyn noin onneksi hiukan helpottamaan, mutta ei tämä nyt silti ole mitään helppoa, että mä yritin joka kerta kattoo mihin painan. No tää on ok. Ja tosissaan tää niinku pyörittely eikä mikään toimi ollenkaan tosta. Ei. Ollenkaan tosta tota pädistä, niin tää on vähän. Miksei tässä on vaikka jotain niinku mittaa ruudulla tai jotain, että sen pystyisi jossain mittaamaan, että onko se sopivan kokoinen, ettei tarvitsisi tälleen tätä pyöritellä tässä ruudulla. Tää näyttää pieneltä. Se oli sitä. Jotenkin niinku turhauttavaa tää pyörittely tässä. Kun heti näkee, että nyt teki, että on uros, mutta kun yhtään tiedä, että onko se oikein kokoinen, niin vähän turhaa hommaa. Aika monta näitä nyt niinku tällä kertaa tässä on kyllä oikeesti niinku klikkailtavana.
tää todellakaan mitään nopeeta hommaa meinaa. Että siellä nyt oli ne miehistö... miehistöjutut, niin... pitäisikö käydä niitä kattomassa tossa sitten? Toivottavasti nyt olisi tähän enemmän tota, niin kuin tuolla itse paatilla ajelua. Tällä hetkellähän se on aika... aika vähäistä. Kaikki hoidetaan periaatteessa pikamatkustuksella. Vielä muutama. Noin, tästä sit piti tehdä. Miks aukasta toi? Sitten hakee toi ämpäri, mutta joo. Sitten nää huonot. Mitä hittoa, mistä mä ne... mistä mä ne tänne mereenkin päästä täältäkö? Oho, nyt on, no niin. Nyt on ainakin heitetty se sinne sitten. Aivan pihalla taas tästä. Toi oli tuolla. Huomattavasti vaikeampaa tässä niinku tää touhu on kyllä. Kun mitä tota siinä Barentsin meren pelissä. Okei, tällainen tähän on tullut kans. Tää on nyt tyhmä systeemi. Tää oli hiiressä ennen. Nyt tää on täällä näppiksessä ja
ei toimi tota ollenkaan tosta tota. Pädistä. Aa, siitä on äänet kadonnut näköjään. Sen takia se. Laitetaan sinnekin taas sit suoraan uutta tilalle. Tässä on ihan selkeesti niinku kaikkeista isoimmassa osassa tää ite niinku raputouhu. Mut sit taas siinä toisessa on niinku se koko tavallaan kalastusjuttu. Oho. On tää siis niinku selkeesti eteenpäin mennyt, tää pyörii huomattavasti paremmin kuin viimeksi, ja on tähän selkeesti niinku lisäjuttuja jo tullut siihen demoon nähden, mutta tota, kunhan nyt tekis ton pädituen tohon kunnolla, niin pystyisin pelaa tätä. Jos nyt vähän alkaa hahmottamaan, että mikä on todennäköisesti liian pieni, mutta ei sitä niinku uskalla tota noin ennen kuin toi tossa ruudulla sen varmistaa, niin ainakaan pois heittää. Ihan sikana täällä jäljellä. Ne on ihan selkeästi isompia, on tää esimerkiksi nyt pieni. Se oli sinne rajoilla, että sitä en kyllä tienne. Tää on sopiva. Nah.
Niin tosissaan, en ole tainnut taas tässä, kun näitä videoita sen verran tässä jo tehnyt, niin taas muistanutkaan varmaan sanoa, että jos joku nyt katsoo eka kertaa, että mikä tässä on, on idea, niin on se, että täältä kerätään vaan tarpeeksi isot uros ravut. Eli tota, täällä kun on tämmöset nystyrät ja vähän tämmönen V-mallinen tää maha, niin ne on uroksia. Ja ne kelpaa, kun ne on tarpeeksi isoja. Ja tää on nyt taas sit liian pieni, niinku kokonaan, joten se ei käy, vaikka se on uros. Tää on varmaan tarpeeksi iso jo. Tää on tarpeeksi iso. Sitten taas naaraalla ei ole niitä nystyröitä, eikä se ole semmonen V-mallinen. Näin, saatiin ne nyt sentään vihdoin ja viimein. Sentään jokunen rapu. Tuli aika paljon tommosta. Keikelun, oho! Tulee ne tuulen mukana tänne. Nää ravut ei oo kyllä enää elossakaan siinä vaiheessa. Ei hitto, mihin ne nyt meni? No ne meni nyt. Ne meni jonnekin. Mennään me satamaan. Käydäs kattamassa, jos me saatais noi tota... nämä... apupuskit. Sorting table. Me otetaan toi. Ja otetaan toikin sit, jos kerran molemmat saadaan. Ehkä me ei oteta sit sitä. Jaa, mihin me muuten myydään? Okei, sit saatiin vähän rahaa. Tätä on noin maksimimäärä. Otetaan nyt noitakin. Näin. Mitäs näitä täällä on tarjolla? Aa, niin kun tänne saa näitä automaattijuttuja sit myöhemmin. Okei. Okay. Katsomaan, mitä meidän työläiset tekee täällä.
Okei, me ollaan ihan väärällä puolella. Niin hetkonen, milläs me nyt tää koko paatti tässä käännetään. Yritetään ottaa toisit tuolta ensin. Pystyykö tässä nyt jotenkin... Ei. Saatais toi tosta, nyt mennään muuten ohi. Ai. Okei, sä hoidat sitä. Se on jees, mä otan tuon tuolta. Odotteko te niinku sen, jos... Tälleenhän tää alkaakin sit sujumaan, jos... Hoidaks sä tota? Älä viitti, että mä joudun silti nää hoitaa itse. Että meinaa niin jumalattoman paljon täällä, että... Olisi ihan kiva, jos se hiukan viitteisi tauhtaa. Oho, väärä nappi. Väärä nappi. Pieni. No. Aika hyvin kyllä nyt auto tunnistaa nää, että minkä kokoiset on sopivia.
menee huomattavasti nopeampaa. Olisi ollut ihan kiva, että nämä jätkät olisi vähän edes auttanut. Oho. Mä jotenkin niinku, mä tykkään tästä verrattuna nyt taas siihen, siis se Paretsinneren peli, niin mä tykkään todella paljon enemmän nimenomaan tästä systeemistä, miten tota, tässä tulee tää meren tavallaan raivoja tää esille. Ja miten, miten paljon niinku vaikeampaa tavallaan tää tää nyt onkaan sitten tämmönen niinku ite hallinta, ja tää on. Mitäs tulee, jos täältä ohjaamusta koittaa? Tuolla olisi kiikaritkin. Ei pysty käyttää. Tarvitsis saada tuohon niinku oikealle puolelle näkyy, eiku tuolla näkyy. Mitäköhän toi tarkoittaa? Millä mä annan tollekin yhdellä jätkällä nyt sit niinku käskyn? Onks tää nyt? Siinä ei niinku työläisistä mitään. Oho! Mä tekin jo yhden ohi. Tääkin nyt vähän hassu, jos kapteeni täällä joutuu aina. Aina tulee. Aa, tuolla nyt mä vasta tajusin, että tuolla minimapin vieressä näkyy noin potkurin nopeus. Näin. Rullaisiko se siinä nyt? Ei se taida kyllä nyt. Menee nyt muualle. Käännetään.
testataan ton verran tuolta juoksella, niin. Mitä, missä se nyt on? Ei auta. Siis ajatuttiinko nyt näin kauas siitä? Aasta ei tapahdu mitään. Sitten me annetaan sen mennä. Mitä tuossa muutama tuossa on? Sä hoidat sen ja sä hoidat noin. Kyllä silti en sanonut, että me ajellaan takas tonne satamaan ja katsotaan saadaanko lisää työntekijöitä. Ei. Polttoainekin maksaa niin jumalattoman paljon. Noita nyt pari lisää. Entäs täällä taidoissa oli? Hetkinen, onks täällä... Okei, täältä saa ostettua sitten. Okei. Taas tossa väärällä puolen. Tuo meri ainakin laantunut. Mitä toi on niinku väärinpäin toi?
Tallennan taas muuten peli tässä välissä. Hetkonen. Aa, ei tässä pystykään kääntää tota. Mä kans halusin tietää, että mikä tota näppäin tohon menee, mutta... Siitä vaan yli. Mitäköhän muuten kävi? Tässäkö jos mä otan ton tonne? Niin, mitä sä duunat? Okei, eli te vaan valmistelette. Ei taas sitä paatti jonnekin muualle, josta taas rupette sitä siinä väsäilemään. Mä taas vaikka toi ykköselle toi. Mä joudun niinku nostaa tän silti aina. Kiva kun sä jätät tän tähän nyt niinku. Se hoitaa niinku. Kehitettävää on kyllä paljon. Mutta täytyy sanoa, että tää kyllä niinku... Muutamilla, aika pienelläkin muutoksilla tulisi jo nyt todella hyväksi. Mitä oikeesti heititte nyt sen sinne sitten? Millä mä pystyn niinku estämään, ettei noi... heitä. Oi, väärä.
Pelkkiä naaraita melkein, että... Aikas paljon nopeampaa kuitenkin nyt kykenen tähän kuin tuossa aikaisemmin. No no. Mutta ei oo kyllä mitenkään nopeata hommaa kyllä silti. Tääkin silti tästä. Wow. Mikä jumalauta siinä on, että sä et voi pistää sitä... Sinne meni yksi... Yks merta nyt sun takia. Saat potkut muuten ihan just. Ihan turhi jätki. Okei, eli nyt... Nyt ne hoitaa kyllä sen sit tossa vaiheessa, okei. Karttaa. Ainakaan jämmistä. Tätäkö ei pysty sitä sitten? No eipä paljon, okei. Teki vähän niinku hankalas tässä nyt tietää, missä noin... Et niinku miten kauan mikäkin on ollut, koska niitä ei näe edes tuolta niinku... Tuolta tota... kartasta. Toi ei ilmeisesti nyt ollut sit kauaa, eikä toi. Missä se sit on, minkä ohi me mentiin siinä aikaisemmin?
mennään takas tonne sitten. Ihan suhteellisen hyvin niinku rahaa. Tai hyvin ja hyvin, mutta kuitenkin. Mistäs mä nyt niinku hallitsen sitten noita? Hallitsen noita mun työläisiä, jos mä haluaisin vaikka irtisanoa niitä. Mikäs paatti toi jo? Mitäs se toinen kaveri on? Täällä. Ei, en mä pysty niinku sillä. Sille tekee mitään. Mutta vissiin kaksosveljekset. Ainakin näkyy on vähän semmonen. Aa, tää näyttää tuolta ulkopuolelta sen portaikon, että siitä pääsee. Ei näihin pysty mihinkään toistaiseksi koskemaan. Oliko tässä jotain valoja? Ei. Ei ollut. Joo, mä luulen, että tää on ihan hyvä päätellä tähän, mutta tosissaan nyt tää on niinku siitä, että nyt tän pystyy tallentamaan toisin kuin siinä demossa tai alfassa, mikä olikaan. On tullut muutama uusi juttu, ja nyt tuli jo niin kuin muutama tunti julkaisun jälkeen tuli eka hotfixi, eli ne ihan oikeasti kyllä tätä pätsäilee, ja mä luulen, että mä ehkä pelailen tätä about silloin, kun mä huomaan, että tähän tulee jotain uutta, koska mun mielestä tässä on edelleen tässä tosi hyvä potentiaali, varsinkin nuo myrskyt ja toi, miten paljon vaikeampaa tää on, niin silleen kyllä ihan siisti niin kuin perusta tavallaan tälle pelille, mutta se on sitten kiva nähdä, mihin se lopulta niin kuin asettuu, mutta päätellään tämä video. Tähän tästä tuli taas näköjään aivan liian pitkä, mutta mennään nyt näillä. Palataan seuraavalla videolla. Se on morjestaan.